Hyvää iltaa kaikille. Tässä Miika, PS4-sää. Olen hyvin pahoillani, että en ole tehnyt videoita nyt pitkään aikaan. On ollut vähän muuta tekemistä. Että nyt aion kertoa teille huomisesta Sportjukurit-pelistä. Huomenna sitten näkee, kuinka me käy. Huomenna sitten ennakkopäivä. Et kerron sitten huomenna vähän enemmän. Kiitos, kun olette tilanneet mun kanavan. Mulla on nyt tällä hetkellä 103 tilaa ja tilatkaa pyys mun kanavani. Mä oon niin tyhmä, että en muistaisi tehdä videoita. Niin. Ei se sitä tarkoita, että mä en tekisi niitä, vaan mä en oo kerennyt. No muuta hommaa. Mutta tilatkaa, niin huomenna sitten kerron siellä ennakkotunnelmissa sitten, miten me pelataan ja näin. Ei muuta kuin tilatkaa mun kanava ja kommentoikaa. Esittäkää mulle kysymyksiä, mitä te haluatte. Että miten videoita voin tehdä. Ei muuta kuin rauhallista yötä ja nukkukaa kaikki hyvin. Pitäkää huoli itsestänne ja varokaa koronaa. Moikka!